oli härmästä päin. Kerran joukkojen rynnistä väin. Olot Suomes oli muuttua katalaks, mutta Antti pani kapinoitsijat matalaks. Ja pullot ne pani kontissa klunk, pani Antilla kurkussa klunk, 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 klunk. Kuului rajalta uhkaava huuto, tuli Antille kortteerin muutto. Läksi ison talon Antti Karjalahan, pani vastustajat vapaa-maahan. Ja kun polsut ne pakohon loikki, Antti karjaasi nyt väliton poikki. Ja kuulat ne pani piipussa klung, pani polsujen kintuissa klung, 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 klung. Kuularuiskut pani tärärättättättää, piti polsujen asemansa jätätättättää.